No niin, morjesta taas kaikille, täällä Mr. Hehku Lamppu ja nyt pelataan Minecraftia. Ja tää oikeesti saa suosion mun kanavalla, joten why not? Että oikeesti te jaksatte likettää näistä videoista niinku älytytte. 23 likeä. Mitä vittua? Sanotaan suoraan. Että mä oon oikeesti kiitollinen teille. Te jaksatte likettää näistä videoista, niin tehdään ihmeessä lisää. Otetaan golden apple tuolta. Yksi laavabuketti. Noin. Ja sitten heitetään laava tähän. Ja blokkeja on. Lähdetään suoraan tonne keskelle. Lens alas. Noin. Alas siitä. Hei. Onks mulla mitään muuta heitettävää? Ei oo, mutta meillä on kauevia. Toi venailee tuolta, sinne tulee joku. Okei. Se bovittaa jätkää tuolla. Ei se vaan osu hetkinen, mulla on bovi. Hemmetti. Se tippu tohon. Se afkaa. No damn. Box. Sekin tippu tohon. Yes! Mä sain sen alas! Nyt me päästään keskelle. No niin, mennään tänne. Bootsit. Okei, nuolia saatiin lisää. Pistetään nää kouevit tänne. Okei, toi yrittää mennä tonne. No ammuta se alas, että se jää tonne veteen lojumaan. Pöks. Okei, sitten se tulee tuolta. Mä vedän tämmösen naamariin. Ei saa odottaa, että mä oon syönyt golden apple. Täältä tämmönen niskaa. Yksi. Ja sit se vaan menettää helttiä tossa kans. No nyt muut loppu nää nuolet. Onks näissä missään lisää? Pidetään takana golden apple. Se menee taas tonne. Tää kelpaa. Nääkin kelpaa. Nääkin vois ottaa. Kuitenkin se kuolee tonne. Kun mä ammun sit. Jes, se ottaa veden pois. Lol. Se aina pistää pään tohon eteen.
Siellä on muuten 2 tyyppiä. Eiku, ei oo. Ja sama mä menen pois täältä. Toi jotka ei enää tuo, okei. Okay. Okei, se tekee tuolla se lähden vetää tästä. Sitten kun se menee keskelle, muu on etu. Sitten tuolta mä menen ja... Ei vid... Se sytytti itsensä laavaa. No voi juma, meni ohi. Tehdään nyt näin. Päästään nopeammin. Koska ei sitä voi tietää, jos sillä tai mihin se ampuu. Okei, se menee tonne. Mä pistän vaan tohon laavaan. Sitten kun se yrittää hypätä, niin... Noin. Ui vitsi, nyt on vähän jees, nyt. Okei, se meni keskelle. Voi. Pistää vettä. Vedetään pari soppaa tästä. Lol. Nyt kun se tulee ylös, niin... Noin. Voitettiin. Mutta... Joo. Se on mun puolesta ensi kertaan ja... Muistakaa ihmeessä tykätä, tilata ja kommentoida. Ja se olisi sitten ensi videoon ja se on moro.